Hei, hei, hei kaikki! Tämä on joulukalenterin 9. luku! Joo, hei kaikki. Ja täällä on Kinuski ja Fanikitti. Siis Kinuski ja Fanikitti! Tänään me juonamme yhdessä tämän kalenterin luukun, siis tai tämän luukun, koska en voi päästä Kinuskena kameran eteen yksin. Mä osutin sulle tämän luottamuksen arvoinen. Joo, siitä puheen ollen. Jotenkin mä muistin, että se ei mennyt ihan putkeen. Kyllä se meni. Sä et ollut paikalla näkemässä. Videot näyttää vähän jotain muuta. Mä voin luottaa suun enää, joten sä et saa juon tätä yksin. Voitaisko me nyt jatkaa? Okei. Okei, eli tää on 9. luku. Ja me näytetään nyt, mitä 9. luukun takaa tuli. Saanko me näyttää ne? Elikäs 9. luukun takaa. Pysy nyt nahoissas. Okei, funny. Eli siis 9. luukun takaa paljastui tällainen kynsiviila. Tällainen, missä on pinkkiä ja sinistä. No kyllä mä menin elivät värit! Kinuski! Eli siinä olivat nyt nämä. Tai tämä kynsiviila 9. luukun takaa! Kinuski. Mitä? Mitä mä tein? Olis se lopettaa ton ääntelemisen. Sun pitäis sanoa se asiallisesti, niin kuin näin. Siinä oli 9. luukku. Kiitos kun katsoit video. Onnistuisiko? Okei. Siinä oli 9. luukku. Kiitos kun katsoit! Kinuski! Okei. Siinä oli 9. luukku. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Se meni paremmin, tosi paljon paremmin. Ja muistakaa tilata kanava! Kinuski!